Vastuullisuus meille HJK:lla on konkreettisia tekoja joka päivä, niin kentällä kuin sen ulkopuolella. Emme tyydy vain puhumaan kestävämmästä tulevaisuudesta. Olemme sitoutuneita toteuttamaan sitä myös käytännössä. HJK:n kotikenttä on nyt Suomen ensimmäinen auringonvoimalla toimiva jalkapallostadion. Se on konkreettinen esimerkki siitä, mitä vastuullisuus on käytännössä. Asensimme HJK:n katolle 352 aurinkopaneelia. Pelikauden aikana nämä paneelit tuottaa noin 16% stadionin sähkön tarpeesta. Se määrä vastaa noin 50 kerrostaloasunnon vuosittaista sähkönkulutusta. Ja vastuullisuuden lisäksi nämä paneelit tuo mukavasti säästöjä energiakustannuksiin. On vain yksi pallo ja vastuullisuus on sen kuningaslaji.